Se on Suomi, terve. Hyvän päivän iltaa. Tänään oli hyvä päivä. Tuli just Oulu Cruisingista. Ihan omalla autolla kävi siellä. Tänään nimittäin sain Camaron leiman. Se ei ole ihan tavallista aina. Niin se ei ole mikään läpihuutojuttu. Niin nyt on hyvä fiilis, että ei tarvitse kuin vuoden päästä käydä seuraavan kerran näyttää. Että vaikka vappu ajoo, niin ei muuta kuin kliksauttaa trafista vaan, että nyt se on ajossa. Ja sillä selvä, että lähti. Ei tarvitse mitään katastrofirumpaa siinä alkaa tekemään. Joo, mulla piti olla vieras tässä videossa, mutta se ei päässyt. Nimittäin tuonne pääministerin kansliaan pistin viesti, että pääsiköhän pääministeri tänne minun kanssa kuvaamaan. Mutta sanoin kyllä, että niin kuin Mieto ja Juo ja on iloa ja on valoa, mutta ei. Se kuulemma pääministeri ei vähän aikaan pääse mihinkään. Joo, tämmönen koskikorva choco coffee, eli näitä kossulikööriä, mitä on monenlaisia, niin tämmönen kahvilikööri tyyppinen, 15 volttinen, 1,5 litra pullo, muovipullo, hinta 9,98. Joo, mitähän mä tästä ootan? Varmaan ihan hyvää makuista kahvilikööriä. Pikkusen liian niin kuin mietoa on kyllä. Mutta sehän on tämä mieto ihan pitää juo, että pysyy kontrollia tuolla. Onpa hyvän tuoksunen. Se on just se choco coffee, eli siinä ehkä päällimmäisenä tulee tuo suklaan tuoksu, mutta myös tuo kahvituoksu tulee. On tosi hyvä tuoksu. Tämä voi olla ihan hyvä satsi. Tai jos pikkusen lorattu jotakin hyvää alkoholia sekkaan, niin saattaa olla täydellinen. Joo, oikein hyvä makuista ja täyteläistä suklaista ja kahvista, niin kuin sanotaan. Sanotaan, että tämä on tehty ihan oikeasta kahvista ja siksi voi olla pientä sakkaa tässä seassa. Pystyn ravista. Mäpä nyt ravistan. Pistin pikkusen lisää. Tämä on nimittäin niin hyvä makuista. Ja sitten hän sanoi, että voi olla hyvä, jos pistää alkoholia sekkaan. Mulla on tää SBR's vodka, mistä on niinku yksi paukku otettu. Niin tuosta ihan pikkusen lorattaa tonne. Katsotaas. En jaksa sekoittaa nyt se, kun pikkusen pyörän tuossa lasissa. Maku ei muuttunut yhtään miksikään. Oikein hyvä tämmönen niinku vähän niinku tämmönen kantoraketti-aine, että tuohon voi laittaa sekkaa mitä vaan, että hirviä makiahan tämä on. Ja tällain, mutta uskoisin, että joku mökkireissu iltapäivä, niin tekee kyllä kauppas. Paha ei ollut 0,5, mutta tämä on semmoinen juoma pitkästä aikaa, että tälle voi keksiä ihan hyvin käyttöön. Morjes.